No niin. Oletko sä videota nähnyt? Joo. Tämä. Jos tää kuumottelisi nulla datalassa, tai eilen löysin tosta kännykkäapsista semmoseen, se tekee sitä 24, voi lasia läpi katsoa. No, mä oon käyttänyt sitä jossain yhteydessä. Se vaikutti aika... Ja sitten ei tarvii muuta kuin se kattoa. Niin, tai sitten mulla on muoviset verkkokaupasta ostetut. Saa tuo kumipehmusta ja sitten pääpanta. Joo. Vähän mukavemmat kone. Niin, ei tarvitse pitää koko ajan tällä lailla. Aha, siellä taas meni yhdenlainen kone, potkurikone tällä. Ei ollut perässä auki nuo jarruluukut tuossa heinässä. Kato kun hienosti menee vähän kylkiin. Niin on se vähän niinku liira. Saladissa vettä. Se katsoo, että näyttää vaan tämmönen takatyöhtöinen kone. Nyt vetää vähän perään. Tässä näkyy hyvin tuo O2. Niin näkyy. Mikä tuo härveli tuossa suoraan eessä? Veillä häkki. Se on kaasu tuo. Kaasu tämä säiliö, kaasukello. Ja kaupunkikaasuaikoina tietää. Rahesaanut on Raatarukilan kaasukello. Siis mikä se funktio? Se nousee joko kaasun pinta on korkealla, se on ihan tapissa, että jos kaasun pinta laskee, niin se katto laskee. Nyt kun sille kaasua, niin se katto on tuolla ihan maan tasossa. Onko täällä joku erityinen syy, että me melkein pysähdymme? Varmaan maisemien kattelu. Heilu vähän. Joo, Mikä? kunhan ei tipu. Ei muuta videota. Täältä näkee kyllä yllättävän hyvin. Joo, tää on kyllä oikein mitä ihmettä? Sightseeing paikka. Minkä tässä suuntaan tätä tässä nähdään? Siinä on sementtimylly tuossa neulalla. Joo, siellä on jätettävää paperia. Jäteasemia. Pari lokkia siellä. Joo. Siinä on vielä noita satavatoimia. Ei välttämättä ole ihan mieleen tule emiraattiporukalle. Ja hienon kohteen ympäristössä saa tuommoista. Eiköhän nuukki siivota tuolta aikana. Sehän on piikotaan jotakin petoinen, siinä on siinä puretakin. No. Kauheasti naputtaa tänne saa. Se on kaivikoneessa tuo piikkaus. Niin se on. Se on ei oo semmoista akuankkatyyliä, semmoista palloa täällä. Seinää heijaa. Sehän olisi komia. Kato kun tulee kohti tuo kone. Joo. Se on jotakin epäsuhtaa sillä, että on lentokenttä ja tämmönen kondolirata. Joo, ehkä En itse ensimmäisenä lähti suunnittelemaan semmoista, mutta... Se on, jos on rahaa, niin voi suunnitella mitä vaan. Niin, lentokoneessa on ohjat, eli aika kesillä ottaa tuolla. Tämä oli ihan hyvä idea tulla tänne. Joo, tämä on nopeampi reitti. Ei tarvitse hyytyä siellä Paikallisilla. Tämä on tämmöinen porvareitten reitti. Sinä sain ihan luonnollista, kun tuossa on vettä alla, että jos me tiputaan, niin me pitää vettä. Niin. Ja hukutaan. Niin, tästä pitää pidättää hengitystä ja nostaa pintaa.
Et sä montaa pilonia oot tässä Ei. reitillä. Melko jytkyjä on piloa. Niin. No on vaan mennyt jo tommoselle kierteelle, vissiin tuuli kovasti. Toivottavasti ne kestää. Tähän tuolla tehdään, kato, ensin tehty hissikulu vissiin tuolla keskellä viritellä. On puretaanko tuota? Käy säiliö tuolla yllä. Kyllä sitä rakennetaan silloin. Joku säiliö sinne on pyrin. Joo, ja sitten tuolla minusta tuo betonipalusysteemi tuossa oikeassa. Niin, jos siinä onkin joku perhanan betonisekoitus härveli tuolla yllä pumppaamaan siihen. Niin se onkin. Se tosiaan ei tule tuolta maasta nosturiautosta tuo kärsä, vaan se on tuolla yllä. Toki omanlaista hommaa. Suomalaiset ei oikein vielä päässyt tähän hommaan. Ei, Oulussahan se, että käy talo 8-10 kerroksinen, niin se on jo tuntuu, että se on pilvenpiirtein. Joo, ja sitten kun kenelläkään ei ole vissiin osaamista rakentaa. Niin. Sitten sitä pelättää, että se tuulella huojuu ja tulipalossa on vaarallinen ja muuta. Täällähän on pilvenpiirtejä käytössä nuo finanssialueet, vaikka ne on ihan maailman mittakaavassa matalia. Pikkutönöjä. Vähän ottaa tuo tuuli tähän. Niin, mutta ei kuitenkaan ole mahdollista. Ylläksellä oltiin viime hiihtolomalla, niin siellä oli se kondolihissi aika monesti seisokossa. Se vissi... Ei se nyt näin korkeallakaan. En tiedä, onko se tunturisesti enemmän tuulta siellä yllä. Ja jää vissi pakkautuu sinne Joo. rakenteisiin. Vaijeri, se ei ole enää hyvä. Niin. Kyllä tämä nyt vähän ottaa. No niin. Sitten kun tämä keikahtaa yhden akselin kerroksen verran ympäri, niin sitten alkaa tuulta. En ole ihan vakuuttunut noissa talloissa tuolla alla, että onko nuo pohjoita. Minusta nuo on vähän enemmänkin niin rumia. Sykedeellinen kuvio tuossa yhdessäkin. Pyörätä ikkunat. No näyttää, että ne on jotenkin arabian keksimiä. Niin, se on varmaan joku seikkimäärä, että tommosia pitää olla. Rättipäät inventoitu. Aika paljon tuossa tapahtuma-juttuja. Köystöradon toisessa päässä on tämmöinen jättimäinen messukeskus ja sitten on tuo... Jos tuo on kokonaan konserteille tarkoitettu, kai se on jotakin kulista. On sillä varmaan jotain muutakin, mutta aina tuossa on joku megaluokan konsertit järjestetään. Kyllä tää on ihan kuumottava paikka. Kokonaisuutena ihan hauska tämä vetti. Nyt alkoi sinne ja alkaa, kun se muutaman tunnin olemaan, niin sitten lukittuu siihen moodiin, että katselee niitä vähän niin kuin silmät sirrillään. On se vähän haastavaa kuitenkin päästä siihen systeemissä. Siihen mulla meni aamupäivä, että nyt kun piti lähteä, niin oli semmoinen, että alkaa vähän kuumotella, että onpa mielenkiintoista. Väkimäärä on vaan niin käsittämätöntä. Niin, siellä on oikeastaan porukka. Se vaatii melkoisen, tosiaan tuo kahvila, ravintola, kauppa ja muuta organisaatio, että ne pysyy jotenkin järjissä ne ihmiset ruokaa. Joku sanoi, että singaporelaisten osastolla ei ollut ilmasta olutta, mutta mä en löytänyt sitä missään. Norjalaisilla oli champagnea, mutta niin niiltä loppui lasiin kesken. Niin, mä sanoin, että suomalainen voi ottaa tällä lailla. Mä voin ottaa koko pullo. Niin on pulloslakin. No niin, kerää kamaa. No niin.